Moi YouTube kaikille. Tässä nytten Helppo täältä Alien Film Productionsista. Ei kun mikä liekään Alienbox. Sori kaikille. Mä en muista aina meidän nimeä. Joo, hehehe. Niin paras aloitus taas. Niin paras taas. Just nyt menee niin kova. Juu. Ui. Nyt menee kova. Kaahataan. Elikkä tosiaan rakennetaan automaattinen pumpkin farmi, joka toimii tietenkin myös meloneella, mutta kannattaa nyt niitä pumpkineja käyttää, koska joo, surkea vitsinäppä oli. Ja joo, mulla on täällä taustalla yksi henkilö, joka repeilee mun puheelle koko ajan, joten älkää ihmetelkö, jos kuulette hänen naurua. Ja tosiaan mä nyt näytän, miten tää farmi hässäkkä höpel sydämi hommeli tehdään. Noin. Elikkä sitten seuraava vaihe stikipistonit. Tosiaan mä käytän tätä Faithfulin texture packia, joten älkää yhtään ihmetelkö, jos tää näyttää vähän kummalliselta. Tosiaan joo, eli nyt mä tarviin grass blockin. Fail, kun ei ole koskaan kaikkea mitä tarviin messissä. Tosiaan laitetaan grass blockit noin. Tosiaan tänne täältä sivusta täytyy kaivaa tällainen reitti. Vitsi kun ei olisi pitänyt laittaa nyt pistoneet vielä. Noita grassejakaan. Justiinsa, mutta aina voi epäonnistua jossain. Koska ne tarvitsee olla ihan täydellinen. Paitsi aina. Joo. Mutta tosiaan isketään nämä redstoneit tulille. Tai nyt vielä laiteta tulille. Kohti isketään. Joo. Tosiaan noin. Otetaan ne tolle ja sitten tosta noin. Mun mielestä kannattaisi laittaa 2 tolleen. Mut te voitte tehdä ihan mitä te tahdotte. Mut noin. Tolleen nyt se olisi niinku valmis. Tää farmi on jo käytännössä niinku valmis. Et tarvii enää vaan iskeä tälleen nää grass blockit tähän ja sitten se vissiin se redstonein loppuun tossa. Tää se on niinku tossa. Tähän tulee pressure plateit. Elikkä noin isketään siihen pressure platet. Miks? Nyt tässä on jotain vikana. Tää on Boom City. Jep, soi koko ajan mun päässä tuolla biisi. Nyt tylsä. Okei, noniin. Noniin, ja nyt ne nousi. Tosta noin tosiaan, niin katsotaan kuin. Elikkä tosta. Joo, tietenkin tarvitsee täältä nyt ottaa timanttihoe. Joo, miksi mä sanon sen tolleen. Tosta alkaa. Vissiin tohon asti, olinko ihan väärässä. Joo, tai vielä 2 blokkia. Niin sitten laitetaan tohon vesi. Hups. Ei, nyt mä heitin jonne menemään nää grass blockit. Nyt mä en enää tarvi noita, niin joo. Feilasin, mut eihän se nyt aina haittaa. Joo. No niin, vedetääns näin. Kappas. Taas mä feilasin. Just on niin hyvä, kun mä feilaan koko ajan. Nyt meitsi feilaa. Joo, eli joo. No niin, ja sitten laitetaan tähän nämä vedet. Nyt tietenkin mä tarviin tän uudestaan. Timanttihoen. Että tää nyt saadaan toimimaan. Ja sitten laitetaan näitä pumpkin seedejä. Ja nyt mä kasvatan ne tähän täyteen.
mittaansa. Oho. Niin vaikeeta. Noin. Ja tolleen. Oho. Nyt mä feilaan kyllä ihan koko ajan. Tänään on joku feilaamisen kansallispäivä tai jotain vastaavaa shaibaa. Otetaan tosta nyt tänne puupalikoita ja tehdään tää talo nyt vaikka niistä. Elikkä noin. Noin. Siinä on nyt niinku se talokin jo käytännössä valmis. Ihan justiinsa. Tosiaan ei tää talo nyt niin niinku tärkeä oo. Mutta kuitenkin kannattaa rakentaa ainakin seinät sille, että no valoakin sinne mun mielestä, mä en tiedä teistä, mutta mun mielestä sinne pitäisi laittaa valot, koska jos sinne spawnaa monstereita ja monsterit hyppii, niin se pistää sen farmin niinku peeksi ihan käytännössä. Ja sitten sä joutuis tekemään se aina uudestaan ja uudestaan. Elikkä sitten me tarvitaan tässä nyt Jack-o'-lanternia jotenkin sopii tähän tunnelmaan ja tolleen noin tosta kohoaa. Tisketään tää tolleen noita lanterneita vaikka tui seinä tolleen kokonaan ja siis tota seinää ei enää tarvi iskeä. Ja siitä rakennetaan niinku tossa talo tai niinku katto. Se katto nyt ei tarvi olla mikään erikoinen, mä teen just tämmösen ihan klassikko. Ei nyt mitään, en mä nyt ite nyt ainakaan mitään hirveän hienoa kattoa rupea ainakaan farmille tekemään tietenkin, jos ei oo resursseista pulaa tai silleen. Mutta tosiaan tollanen toi farmi nyt sitten on ja tolleen se nyt sitten toimii ja joo. Elikkä tolleen tehdään pumpkin farmi. Ja tehdään tuolla just pumpkin farmia. Joo, mut se olis niinku moro.